Tervetuloa mukaan tietoiskuun. Mitä jokaisen henkilöstöjohtajan ja ehkä jokaisen HR-ammattilaisen pitäisi tietää datalla johtamisesta? Mun nimi on Jaana Saramies. Mä työskentelen henkilöstöanalytiikan sanansaattajana ja henkilöstötiedolla johtamisen kehittäjänä mun omassa yrityksessä Saratiikassa. Olen myös kirjoittanut ja julkaissut 2 vuotta sitten tietokirjan tästä aiheesta Maria Törnrosin kanssa. Miksi mä tykkään puhua henkilöstöanalytiikasta? Mulle se on keino luoda inhimillisempää työelämää meille kaikille. Nimenomaan niin, että me tuotetaan hyötyjä sekä organisaatioille että henkilöstölle. Henkilöstöanalytiikka tai ylipäänsä sana analytiikka ei ehkä aina vie ensimmäisenä ajatuksia inhimillisyyteen tai vaikkapa ihmislähtöiseen johtamiseen, mutta mun aivoituksissa ne kytkeytyy tosi oleellisesti toisiinsa. Ja mä toivon, että tässä tietoiskussa mä pystyn vähän raottaan, miksi mä itse ajattelen näin, ja sitä, että mitä hyötyy henkilöstöanalytiikasta ja tiedolla johtamisessa olisi teidänkin organisaatiolla. Kun mä valmistelin tätä esitystä, itse asiassa erästä live-tapahtuvaa puheenvuoroa varten, niin mä kysyin tekoälyltä, uudelta työkaveriltamme ChatGPT:ltä, että mitä mun kannattaisi puhua. Että mun aiheena on, mitä jokaisen HR-johtajan pitäisi tietää datalla johtamisesta, niin mitkä 3 tärkeintä pointtia mä voisin vartissa välittää mun kuulijoille. Ja tällaisia asioita ChatGPT nosti esiin. No ensinnäkin se halusi, että no hei, nyt tässä on kyse strategisesta onnistumisesta ja menestymisestä. Miten datakyvykäs tai dataan pohjautuva HR voi tätä edistää koko organisaatiossa. Toiseksi väliotsikoksi hän esitteli mulle, se tekoäly esitteli, että miten tietoon pohjautuva HR ohjaa koko organisaation, mikäköhän toi mastery olisi, menestystä. Ja 3. pointiksi se, että mikä on sitten se henkilöstöjohtajan rooli ikään kuin arkkitehtinä tässä kaikessa huimassa määrästä onnistumista ja menestystä. Mun mielestä näissä ChatGPT:n otsikoissa ehkä kuultaa läpi se, että tätä ei ole ehkä ihan Suomessa kehitetty, vaan tämä on varsin amerikkalaistunut, isoja, innostavia, inspiroivia lauseita, mutta ehkä vähän kaukana siitä arjen elämästä. Sen takia mä lähdin itse kyllä lähestymään tätä asiaa vähän eri kulmalta. Mä ensin vilautan vähän sitä, että mitä on esimerkiksi ne erilaiset datapohjat, mitä organisaatioissa henkilöstöhallinnossa kertyy. Tässä on joitakin esimerkinomaisesti HR-prosesseja, ja kaikki nämä on niitä teidän datalähteitä, joita on olemassa. Mutta miten hyvin näitä hyödynnetään siellä teidän omassa organisaatiossa? Ja varsinkin ehkä tänään kysymyksenä se, että osataanko näitä datalähteitä hyödyntää yli sen kyseisen oman prosessin, mistä se data kertyy. No sitten kun me mietitään datalla johtamista, niin mehän halutaan johtaa muutakin kuin vain sitä kyseistä prosessia. Esimerkiksi mietitään niitä, mitkä on meidän strategisia tavoitteita, mietitään sitä, että mitä liiketoiminnassa on tarpeita tai julkisella puolella palvelutoiminnassa on tarpeita, miten se meidän data joko kuvastaa niitä tai vastaa niihin, auttaa seuraamaan, että ollaanko me menossa kohti niitä meidän tavoitteita. Sen lisäksi on tällaisia isoja termejä, joista paljon puhutaan, kun mietitään henkilöstöä, työntekijöitä, työvoimaa, työvoiman hallintaa ja suunnittelua. Mitkä kyvykkyydet meillä on esimerkiksi edetä kohti sitä meidän strategista visiota, miten meidän tuottavuus on, voidaanko me jotakin toimintaa tehostaa, mitä me pystyttäisiin optimoimaan siellä meidän organisaatiossa ja esimerkiksi siinä resurssien käytössä, niin kamalaa kuin se onkin ihmisistä puhua resursseina. Ja sitten on vielä se talouden puoli, ne eurot. Miten me pystyttäisiin sillä henkilöstödatan avulla tunnistamaan, mistä me voidaan vähentää kustannuksia tai miten me voitaisiin kasvattaa tulosta.
Sitten jos me tähän otetaan otsikoksi se datalla johtaminen, niin ollaankin mielenkiintoisen asian äärellä. Osataanko me katsoa tätä isompana kokonaisuutena ja miten nämä kaikki palaset pelaa yhteen? Vai tuijotellaanko me näitä yksitellen siiloittain pala kerrallaan? Seuraavaksi mä lähden vähän ehkä murtamaan koko mun tietoiskuni otsikkoa. Puhutaanko me datalla johtamisesta vai puhutaanko me tiedolla johtamisesta? Mä olen varsinkin tämän vuoden aikana huomannut sellaista, että tiedolla johtaminen terminä on ehkä käytetympää ja tutumpaa julkisella puolella, kun taas sit yksityisellä sektorilla ehkä enemmän tällä hetkellä vetoaa se sana data. Mutta siihen on syynsä, miksi mä itse otsikostani huolimatta enemmän puhun tiedolla johtamisesta. Mä pohjustan tätä 2 erilaisella kuvalla teille. Data itsessään on oikeasti pelkkää raaka-ainetta. Ja harvoin mistään raaka-aineesta ilman jonkinlaista jalostamista, niin itse asiassa päästään suoraan sinne lopputuotteeseen tai lisäarvoon tai vaikka päätöksentekoon asti. Vaan siihen tarvitaan niitä eri jalostamisen asteita. Tässä on tällainen hyvin perinteinen tiedon pyramidi, jossa pohjana on se raaka-aine. Sitten me siitä datasta jalostetaan informaatio. Se on jossakin määrin ehkä strukturoidumpaa, helpompi hahmottaa. Sitten lisätään siihen tietämyksen kerros, jossa me ollaan sen tiedon äärellä. Mutta kaikista tärkeintä olisi itse asiassa päästä vielä siitä tiedostakin pykälä eteenpäin, kerryttää viisautta, uudenlaista näkemyksellisyyttä siellä organisaatiossa. Jos me mietitään termejä datalla johtaminen ja tiedolla johtaminen tätä kautta, niin ehkä enemmän halutaan kumminkin johtaa tiedolla kuin sillä ehkä varsin hähmäisellä ja epämääräisesti hyödynnettävällä raaka-aineella. Toinen näkökulma, mitä mä haluan tuoda esiin, on tämmöinen tietynlainen kokonaisvaltaisuus. Helposti kun puhutaan tiedolla johtamisesta, niin silloin puhutaan nimenomaan siitä, että miten me osataan hyödyntää sitä dataa, mitä meidän organisaatiossa löytyy tai kerätään tai kertyy. Mutta itse asiassa kokonaisvaltaisuus tarkoittaa sitä, että me otetaan ne datasta saatavat tulokset ja yhdistellään niitä siihen kaikkeen muuhun tietoon, mitä meillä organisaatiossa löytyy. Meidän asiantuntijoita löytyy eri substanssiosaamista ja sitä kautta tietämystä, jopa kokemusperäistä tietoa, intuitiota. Sekään ei ole kirosana tällainen tiedolla johtamisen äärellä. Lisäksi on se muu sidosryhmät, heidän asiantuntijuus tai vaikkapa huolenaiheet jostain ilmiöstä tai teemasta. Ja sitten on ihan yleinen tutkimus aiheesta. Mä itse olen kokenut, että meillä HR:ssä nuo 3 muuta palasta, oma ja muiden asiantuntijuus sekä ehkä se yleinen tutkimus ja tieto aiheesta, on jo enemmän hallussa, paremmin meidän omissa hyppysissä. Ja tuo data, analytiikka, varsinkin edistyneen analytiikan keinot, on ehkä niitä, jotka on meille vielä hieman vieraampia hyödyntää. Mutta niissä piilee iso potentiaali, jota mä vähän myöhemmin tässä tietoiskussakin pikkasen avaan. No miten me päästäisiin tähän kokonaisvaltaisuuteen siinä tiedolla johtamisessa? Se, että me ylipäänsä osataan hyödyntää, esimerkiksi tuottaa, lukea, analysoida dataa, eli tämä datakyvykkyys, se on tärkeää, mutta itse asiassa tiedolla johtamisen kulttuuri on vielä tärkeämpää. Se, miten me oikeasti ajattelumalleissa ja meidän toimintatavoissa asti yhdistetään se data osaksi meidän jokapäiväistä työtä. Ja jos sä oot henkilöstöjohtaja, niin miten sä pystyt omalla esimerkillä edistämään tätä kulttuurin muutosta siellä sun tiimissä ja organisaatiossa? No miten se kulttuuri syntyy? Me kaikki synnytetään sitä joka päivä siinä meidän omassa toiminnassa. Sen vuoksi myös tiedolla johtaminen on itse asiassa erilaista toimintatapamuutosta.
Kun me lähdetään miettimään dataa ja tiedolla johtamista, niin helposti meidän ajatukset kääntyy siihen, että mitä järjestelmiä meillä on käytössä, kuinka moderni tai helppo tai vähemmän moderni HR-järjestelmä meillä on olemassa. Ja jos me mietitään sitten HR-järjestelmien käyttöönottoa tai vaikka uudistamista, niin siinähän me ollaan jo aika hyviä, että me ollaan hoksattu, että itse asiassa HR-järjestelmän käyttöönotto ei olekaan pelkästään tekninen implementointi ja käyttöönotto, vaan siinä on kyse nimenomaan toimintatapojen muutoksesta. Ja se, mitä mä haluan teille oivalluttaa, on, että itse asiassa tiedolla johtamisessa on kyse tismalleen samankaltaisesta ajattelun ja toimintatapojen muutoksesta. Se muutos tapahtuu meillä HR:ssä, miten se data ja tietoon perustuva toimintatapa, tietoon perustuva päätöksenteko ilmenee meidän omassa toiminnassa henkilöstöhallinnossa. Mutta se ulottuu myös HR:n ulkopuolelle. Miten me saataisiin sitä HR-tietoon perustuvaa toimintatapaa ulotettua myös esihenkilöille, erilaisille päälliköille, johtajille, ylimmälle johdolle asti siellä organisaatiossa. Ja toiseen suuntaan myös sinne ihan koko henkilöstölle asti. Millaisena arvokkaana resurssina me nähdään se henkilöstötieto ja miten se kytkeytyy ja tukee kaikissa erilaisissa organisaation rooleissa. No se, että meillä on tietoa, on hyvä. Se, että meillä on kulttuuria, että me halutaan hyödyntää sitä tietoa, sekin on hyvä. Mutta kumpikaan näistä ei vielä takaa sitä, että sen tiedon perusteella itse asiassa toimitaan. Mun lempiesimerkki on tämä mun älykelloni. Mä tiedän todella paljon mun liikkumisesta, hyvinvoinnista, unenlaadusta, mutta toiminko mä aina sen tiedon perusteella? En ihan. Toiminko mä edes usein tai säännönmukaisesti sen tiedon perusteella? No nykyään ehkä vähän paremmin kuin vaikka pari vuotta sitten, milloin mä tuon kellon sain. Mutta tämä kuvastaa sitä, että meillä täytyy olla jonkinlainen motivaatio siihen, että me ei pelkästään katsella sitä tietoa, vaan oikeasti tehdään asioita sen perusteella. Se, että me vaan seurataan asioita, niin se ei ole vielä toimintaa. Helposti kun lähdetään kehittämään tiedolla johtamista, niin mietitään erilaisia dashboardeja, raportteja, mittareita. Sitä, miten me saadaan tehtyä tietoa näkyväksi ja kenelle, mutta se ei ole vielä tiedolla johtamista. Se on sitä tiedon seuraamista. Meillä on erilaisia järjestelmiä, kyselyitä tai muita keinoja, mistä meille kertyy erilaista HR-dataa. Me käytetään yleensä paljon aikaa miettimään sitä, että minkälaisia mittareita me voidaan siitä datasta muodostaa, minkälaista raportointia me siitä tehdään ja milläkin alustalla. Mutta tämäkin on vasta sitä ikään kuin pintaraapasua, mitä se tiedolla johtaminen oikeasti on. Ja myös pintaraapasua siihen, että mitä teknisiä keinoja tiedolla johtamisen mahdollistamiseksi nykyään on käytettävissä. Tästä seuraava askel olisi ryhtyä yhdistelemään sitä HR-tietoa muihin datalähteisiin ja käyttää myös muita kuin tätä kuvailevan analytiikan keinoja, eli siirtyy esimerkiksi selittävään, ennustavaan tai ohjaavaan analytiikkaan. Koska vasta siinä vaiheessa, kun me pystytään varmistamaan, että me ei vaan seurata ja katsella asioita, vaan me tehdään päätöksiä ja toimitaan niiden perusteella, niin vasta silloin me itse asiassa saadaan siitä meille joka tapauksessa kertyvästä isosta HR-datamassasta arvoa irti. Katsotaan seuraavaksi yksi mun perusviitekehys, miten mä hahmotan sitä, miten datan matka sinne arvoon syntyy. No ihan ensimmäisenä meillä on se raaka-aine, josta pitäisi muodostaa sitä informaatiota, tietoa, jollakin tavalla vähän helpommin käsiteltävää ja sulateltavaa asiaa kuin pelkkä se epämääräinen raakamassa. Sen jälkeen meillä on noita erilaisia tiedolla johtamisen välineitä, esimerkiksi eri dashboard- tai business intelligence-työkaluja, joilla me voidaan tuoda se vähän sulateltu tieto näkyväksi niille ihmisille, jotka sitä tarvitsee heidän työssään.
Mutta tämä ei ihan vielä riitä. Me halutaan, että siitä tiedosta muodostetaan näkemyksiä. Ja nyt me ollaan siellä sen tiedon pyramidin huipulla. Päästään sinne viisauden, oivallusten, uuden ymmärryksen äärelle. Mutta tämäkään ei itse asiassa vielä riitä, vaan me tarvitaan sen päälle vielä se toiminnan näkökulma. Miten helposti yleensä lähdetään liikkeelle, kun tällaista kehittämistä mietitään, on se, että lähdetään sieltä datasta seulomaan, mitä kaikkea meille kertyy, mitä kaikkea me voitaisiin sillä tehdä, ja sitten lähdetään jalostamaan sitä näitä portaita ylöspäin. Mutta koska HR-dataa kertyy oikeasti todella isoja määriä, jo vähän pienemmissäkin organisaatioissa, ei tarvitse puhua edes kymmenien tuhansien tai välttämättä tuhansienkaan ihmisten organisaatioissa. Sitä dataa kertyy, niin me helposti hukutaan sinne tarkkoihin määritelmiin ja mittareihin ja laskennan äärelle. Ja me ei välttämättä ehkä päästä siihen, mikä toi toiminnan lisäarvon mahdollisuus on. Mutta jos me käännetään tämä toisinpäin, lähdetään liikkeelle niistä, että minkälaisia toiminnan johtamisen tarpeita meillä organisaatiossa on, minkälaisia päätöksentekopisteitä löytyy, kuinka me voitaisiin HR-datan avulla niitä jotenkin helpottaa tai kirkastaa tai rikastaa sitä näkymää. Sitten me ei lähdetä uimaan siellä datasuossa, vaan me tiedetään helpommin, mitä meidän kannattaa poimia, mihin meidän kannattaa keskittyä, mitä me nostetaan sieltä alimmalta askelmalla noille ylemmille askelmille. Me ollaan jo paljon fokusoidummassa tekemisessä. Eli jos te pystytte lähtemään liikkeelle niistä oikeista käyttäjien tarpeista tai liiketoiminnan ja strategisista tavoitteista, niin mun näkemyksen mukaan se automaattisesti ruokkii sitä toimintaa. Se varmistaa sen, että me todennäköisemmin saadaan siitä tiedosta lisäarvoa, kuin että me jäädään vaan sen tiedon katselun äärelle. Sitten on vielä yksi näkökulma. Miten me pystytään siirtymään siitä seurannasta sinne näkemyksellisyyteen? Jos mietitään tiedolla johtamista, niin itse asiassa me saadaan tuloksia aikaan kahdella erilaisella reitillä. Ensimmäinen reitti on se, että me jollakin tavalla datasta seurataan suoriutumista tai esimerkiksi jonkun ilmiön kehittymistä, vaikkapa miten meidän henkilöstötyytyväisyys on kehittynyt tai vaihtuvuus on kehittynyt meidän organisaatiossa. Tällöin me halutaan ehkä jotenkin poistaa jotain virheitä, jotka estää sitä optimaalista suoriutumista, vähentää epävarmuuksia tai hälventää epätietoisuutta. Silloin me lähdetään miettimään sitä, että minkälaisia standardeja, ohjeistuksia, toimintamalleja me halutaan tehdä. Tällöin me ollaan siellä raportoinnin ja mittareiden äärellä. Tämä on sitä meille HR:ssäkin hyvin tuttua maailmaa. Mutta entä se toinen reitti? Tämä on itse asiassa semmoinen ehkä oikoreitti sinne viisauteen ja näkemyksellisyyteen. Tällöin me halutaankin hyödyntää sitä tietoa niin, että me löydetään sieltä jotain uusia oivalluksia, jotain ihan uusia tai erilaisia lähestymistapoja esimerkiksi tehostaa toimintaa. Tällöin me ollaan ideoiden, innovaatioiden, uuden keksimisen äärellä. Ja tämä on se potentiaali, mitä varsinkin edistynyt analytiikka tarjoaa, tai vaikka nyt tällä hetkellä hypetetty tekoäly tarjoaa. Mutta tämä on myös helposti se vähän hankalampi ja sotkuisempi reitti, koska me ei voida silloin taata, että minkälaisia tuloksia sieltä tulee. Onko ne sellaisia, joissa me pystytään toimimaan, vai tuleeko sieltä sellaisia tuloksia, jotka haastaa itse asiassa vaikka meidän johtamismallia tai johtamistapaa radikaalisti. Mutta se, että se on vähän sotkuisempaa, niin se ei tarkoita, etteikö sitä kannattaisi tehdä, vaan pikemminkin mä toivon, että teillä heräisi kipinä ja into vähän siihen, että miten me voitaisiin ottaa tätäkin puolta paremmin meille hyötykäyttöön. Koska varsinkin henkilöstöjohtajana teillä on se valta ja vastuu siihen, että miten te tasapainotatte nämä kaksi reittiä. Helposti fokus
ajankäyttö, kehittäminen keskittyy tuohon ensimmäiseen, siihen raportointiin, mittarointiin. Se on selkeää, se on meille tuttua, se on loogista. Mutta silloin, jos me keskitytään vain siihen, niin meiltä jää huomioimatta tuo toisen reitin valtava potentiaali, joka voi ehkä tarjota meille jotain uutta, kilpailijoista erottautuvaa, jotain sellaista, mitä muut ei ole vielä hoksanneet, tai joka auttaa esimerkiksi vaikka osaajapulassa meitä pitämään paremmin niistä nykyosaajista kiinni tai houkuttelemaan eri tavalla uusia osaajia. Tämä on se, missä on iso oivallusten mahdollisuus, mutta koska se on vähän hähmäisempää ja vaikeampaa, niin siihen voi olla haastavampaa tarttua. Mutta mä toivon näkeväni entistä enemmän sitä, että ei keskitytä vain sinne raportoinnin suoriutumisen maailmaan, vaan otetaan se koko tiedolla johtamisen potentiaali ja kirjo käyttöön, myös ne edistyneemmät teknologiat, ja tähdätään entistä useammin sinne näkemyksellisyyteen. Ja nyt mä oon saanut kerrottua teille ne pääpointit, mutta mä kertaan ne vielä. Lähdetään liikkeelle sieltä kokonaisvaltaisesta tiedolla johtamisesta. Vähän ravistellaan sitä entistä pelkkää datafokusta pois ja mietitään sen sijaan, että miten me voidaan hyödyntää sitä dataa ja muita tiedolla johtamisen lähteitä aidosti, kokonaisvaltaisesti. Sen jälkeen, miten me voidaan tukea sekä HR:ssä että HR:n ulkopuolella niitä datakyvykkäitä ja tiedolla johtamisen kulttuuria edistäviä ajattelu- ja toimintamalleja. Miten me voidaan toisaalta tunnistaa ne erilaiset tarpeet niin meillä HR:ssä kuin sitten myös HR:n ulkopuolella, henkilöstössä, esihenkilöissä, johtajissa, sille HR-tiedolle. Kun me lähdetään liikkeelle siellä tarpeista, niin sitten me ei hukuta sinne datasuohon. Sen jälkeen miettikää, miten te pystyisitte rakentamaan tasapainon siihen suoriutumisen parantamisen, raportoinnin, mittaroinnin ja näkemyksellisyyden, eli sen edistyneemmän analytiikan ja sen mahdollisuuksien välillä. Ja näiden kaikkien avulla te pääsette sinne uudenlaisen innovaation, entistä kattavamman datan hyödyntämisen, tietoon perustuvan päätöksenteon äärelle. Ja tämällä samalla te myöskin toimitte entistä ketterämmin ja teillä on avaimet siihen, että ehkä meille löytyy uudenlaista kilpailuetua. Ja itse asiassa mä oon käynyt nämä kaikki tekoälyn ehdottomat asiat teille läpi, ehkä hieman ihmisläheisemmin, käytännönläheisemmin ja vähän erilaisella sanotuksella kuin mitä ChatGPT mulle ehdotti. No miten mä voin auttaa teitä eteenpäin? Saratiikkana mä tarjoan paljon erilaista tukea ja apua henkilöstöanalytiikan ja henkilöstötiedolla johtamisen kehittämiseen, lähtien ihan yksinkertaisista pienistä lyhyistä puheenvuoroista, oivalluttamisesta siihen asti, että me ryhdytään oikeasti rakentamaan kehittämisen tiekarttaa ja varmistetaan se, että tulee sekä se suoriutumisen parantaminen että näkemyksellisyys huomioitua, paitsi tänään, niin myös sitten tulevaisuudessa. Ja Interin palveluna mä tarjoan teille juuri sitä, mitä te tarvitsette. Mä voin tulla käynnistämään tämän kehittämisen ja sitten kun mua ei enää tarvita, niin te pystytte itse jatkamaan sitä ilmankin mua. Mutta vielä viimeinen sananen. Mitään tiedolla johtamista ei tehdä meitä itseämme varten, vaan me tehdään sitä nimenomaan tähdätäksemme siihen liiketoiminnan tai palvelutoiminnan menestymiseen, parempaan johtamiseen ja parempaan päätöksentekoon. Kiitos.